Moi! Meillä on Raamatussa Vanha testamentti ja Uusi testamentti. Uuden testamentin puolella on 4 evankeliumia. Matteus, Markus, Luukas ja Johannes, jotka ovat tuollaisia antiikin ajan tapaan laadittuja elämäkertoja Jeesuksen elämästä. Niissä on siis samat kirjalliset piirteet kuin vastaavan ajan muissa kirjallisuudessa. Menemättä nyt tarkemmin kaikenlaisiin tutkimuksellisiin yksityiskohtiin siitä, että millä tavalla evankelimit tarkalleen ottaen ovat syntyneet, miten evankelistat kirjoittajina ovat käyttäneet aiempia lähteitä, niin teen tämmöisen yleishuomion, koska mä haluan vastata nyt yhteen aivan erityiseen kysymykseen. Nimittäin evankeliumien taustalla olevan aineiston voidaan katsoa palautuvan Jeesuksen opetuslapsijoukkoon ja hänen seuraajiinsa, tähän apostoliseen joukkoon. Ne ovat silminnäkijä kuvauksia Jeesuksen elämästä, hänen vaikutuksestaan, saarnatoiminnastaan ja kuolemasta ja ylösnousemuksesta. Mutta hei, joku sanoo, kuinka paljon voi luottaa johonkin silminnäkijä kokemukseen? Ajattele nyt itse, sä tulet johonkin, näet kaupan kulmalla jonkun pahoinpitelyn ja sitten poliisi haastattelee sua. Ja jokainen meistä tietää, miten epävarma voi joskus olla tuommoinen äkkinäinen tapahtuma, jonka todistajaksi sä joudut. Mutta tässä unohtuu nyt aivan erityinen piirre, joka on nimenomaan evankeliumien kohdalla otettava huomioon. Ja tämä on se huomio, jonka mä nyt tässä haluan tehdä. Kun ajatellaan evankeliumien kuvausten luotettavuutta silminnäkijäkuvauksina, niin kyse ei ole siitä, että joku yksittäinen henkilö sattui kulkemaan ohitse juuri kun Jeesus sanoi jotain tai teki jotain, ja sitten se on vuosikymmenien päästä kirjoitettu niin kuin muistista ylös. Kyse on siitä, että Jeesuksen aivan lähipiiriin kuului 12 henkilöä. Siis 12 henkilöä. No Juudas putosi siitä sitten aikanaan pois, niin kuin tiedetään, mutta ainakin 11. Plus sitten on monia muitakin, jotka liikkuivat siinä liepeillä, oli hyvin kiinteästi tekemässä Jeesuksen kanssa. Joten se joukko, joka seurasi Jeesuksen toimintaa läheltä, oli suuri. Mutta 11 perushenkilöä, jotka vietti Jeesuksen kanssa aikaa käytännössä eläen sellaista lähes kommuunielämää, eli aamusta iltaan Jeesuksen kanssa 3,5 vuoden ajan kiinteästi. He kulki hänen seurassaan, hänen kokousmatkoillaan, kuuntelivat hänen opetuksiaan ja tuon ajan tavan mukaan rabbit myöskin toistivat opetusta, jotta se jäisi paremmin mieleen. Mieti 3,5 vuotta, sä kuulet samoja puheita uudestaan ja uudestaan, pikkuhiljaa alkaa muistaa jotain. Sulla on 11-12 ihmistä, jotka kuulee niitä, näkee mitä Jeesus tekee. Ja kun sitten tulee se aika, että Jeesus on kuollut, noussut ylös kuolleista, ja hänet on otettu ylös taivaan, se tulee aika hiukan tarkemmin niin kuin laittaa ylös kaikkea sitä, mitä Jeesus on sanonut ja tehnyt, niin kuin Johanneksen evankeliumissa sanotaan, että maailmaan ei mahtuisi ne kirjat, joita kirjoitettaisiin, eli jouduttiin valikoimaan sieltä. Niin sulla on ainakin 11 ihmistä, jotka on 3,5 vuoden ajan kiinteästi kulkenut Jeesuksen mukana, aamusta iltaan kuullut hänen puheitansa, nähnyt hänen tekojansa hyvin läheltä. Kyse ei ole siis jostakin satunnaisesta ohikulkijasta ja hänen muistikuvastaan siitä, mitä hän sattui näkemään juuri sillä hetkellä, kun sattui juuri sille paikalle. Ja tämä nostaa evankeliumien luonteen silminnäkijäkuvauksena ainakin minun mielestäni ihan uudelle tasolle. No sitten jos mietitään sitäkin mahdollisuutta, että on totta se, mitä Jeesus sanoi, että Pyhä Henki muistuttaa teitä kaikesta, mitä minä olen teille sanonut. Ja hän puhuu sen nimenomaan näille opetuslapsille. Niin sehän nostaa tietysti sitten tämän ihan uudelle levelille. Mutta vaikka ei otettaisi huomioon tätä Pyhän Hengen vaikutusta, niin kannattaa muistaa tämä. Evankeliumien silminnäkijäkuvaukset eivät perustu satunnaisten ohikulkijoiden silminnäkijä muistikuvaan, vaan yli 10 ihmisen, yli 3 vuotta kestäneeseen yhdessä elämiseen Rabbi Jeesuksen kanssa ja hänen sanojensa kuulemiseen ja hänen tekojensa näkemiseen. Joten kun evankeliumeita luetaan, niin huomataan juuri tämä ilmiö, että ne on hämmästyttävän yhtenäisiä, mitä tulee yleisten suurien linjojen suhteen. Ja sitten siellä on jonkun verran variaatioita ja poikkeamia kerronnassa. Mielestäni just sellaisia, mitä nyt odottaa saattaakin, kun on kysymys silminnäkijäkuvauksesta, joka tulee luotettavasta lähteestä, mutta kuitenkin eri lähteestä, niin että meillä on 4
erilaista ja eri evankeliumia, eikä 4 sanasta sanaan aivan samanlaista. Mieti, miten luotettavaa se olisi missään oikeudessa, jos tulisi 4 todistajaa, jotka kertoo sanasta sanaan aivan saman jutun. Se vasta epäilyttävää olisi.